Mia, en mä sulle naura. Unohda koko juttu. Hei, sä pussasit mua. Mä haluan tietää miksi. Saku, sulla on porttikielto tänne. Ulos niin kuin olisit jo. Mulla on Mialle asia. Pitääkö sut heittää niskavilloista vai? Ei Saku venaa. Sitä mä vaan, mun mielestä faija on tosi natsi. Ja mua ottaa sairasti päähän, kun mä en tiedä mitä sen kanssa pitäisi tehdä. Älä tee yhtään mitään. Jos mä voisin jotenkin auttaa sua. Ehkä parempi, että säkin pysyttelet kaukana musta. Mä oon vaarallinen nuorisorikollinen ja se voi tarttua. Mä en tajuu. Ja tietenkään, kukaan ei tajua. Mä en tajuu, miksi sä rähjäät koko aika mulle. Mä oon tehnyt sulle mitään. En mä tarkoittanut, Jore. Systeri on ihan hermorauniona sen murhatutkimusjutun takia. Se on semmonen herkkis. Niin taitaa olla. Siitähän te varmaan puhuitte. Joo, mä arvasin. Sen takia se sitten hermostui. Musta tuntuu, ettei sit senkaan enää kannattais kauheasti jauhaa. Vai mitä mieltä sä oot? Okei, ei puhuta Miankaan sitten enää mitään. Joo, hyvä. No, koita pärjää Pelle. Oi. Mitä Saku? Mitäs tässä? Mitäs naisrintamalle kuuluu? Onks Mia jo antanut? Mitäs se sulle kuuluu? Ei millään pahalla. Mua vaan kiinnostaa, että mitä teille kuuluu. Miten niin meille? Kerro sä. Ei oo mitään kerrottavaa. Saaks mä antaa sulle hyvän neuvon? Jos se on jotain, mitä sä oot oppinut intis, niin et. Siellähän tosiaan oppikin, miten ollaan naisten kanssa. Ei kun oikeesti. No? Jos sä tykkäät siitä, niin anna palaa. Jos siitä saa nenilleen, niin sit saa. Mut ennen ne suottaa päähän, jos et sä tee asialle mitään. Saku, arvaa mitä? Mä juttelin Miiankaa. Mitä se sano? Et sä oot tappanut Tyyne Puustisen. Sanoks oikeesti? No ei nyt ihan suoraan, mut semmoisen käsityksen mä sain. No ei suoraan, eli sä oot keksinyt koko juttu. Hei, lopeta toi juoruilu, tosta ei seuraa muut kuin hankaluuksia. Hei, mä oon tästä yhtä ihmeessäni kuin sinäkin, mut asia on mikä se on. Onks Mia tehnyt sulle jotain? Ei. Oot sä sille kateellinen jostain? No en. Mikä juttu tää sit on? Ihan älytöntä. Saku, usko, se on totuus. Mä en usko, että Mia olisi tehnyt mitään tommosta. Hei, mihin sä sille nyt oikein tähtäät? Hei, mä haluan, että Saku tietää, mitä ihmiset ajattelee siitä. Mä en usko sanakaan siitä, mitä sä sanot. Okei, mutta tällaista tuu mulle väittää, että mä en ois varoittanut. Hei Silja! Satut sä tietää mitään noista Miasta Siljasta? Mitä niin? Tuli vaan mieleen. Ne taas jotain skitsoilee, tai siltä se ainakin vaikuttaa. No todellakin. Niin kauan kun mä oon ne tuntenut, niin ne on vaiheillut jostain. Mä en oikeesti jaksa kiinnostua siitä enää yhtään. Ehkä kannattais kuitenkin pikkasen kiinnostua. Silja selittää ympäriinsä, että se Mia pitää sua murhaajana. Oikeesti? Joo. Ja nyt Silja on katkaissut välit Miaa, eikä Mia puhu mulle enää mitään. En mä sua syytä mistään tai pidä sua murhaajana, mutta kannattais jotain tehdä kuitenkin ennen kuin tollanen juoru levii pidemmälle. Ainoa mikä tulee mieleen on tietysti tappaa ne, ketkä... Se ei nimittäin ole mikään ihan kevyt juoru. Moi. Okei, ei sit tervehditä. Mulla on sulle asiaa. Hei, mitä sä teet? Puhun sulle. Oot sähän sekasin. Sitä samaa mun piti kysyä sulta. Mitä sä kierrät selittämässä kaikkea mun asioista? Mä yritän puolustaa sua. Joo, kiitos, mut voi olla parempi, että jätät väliin. Kalle ja Mia on kummatkin ihan hajalla, kun sä oot puolustanut mua. Mia valehtelee kaikille, että sulla on mukaan jotain tekemisten Puustisen murhankaan, mikä on musta tosi törkeet väittää. Onks mä pyytänyt sua puolustaa mua? Okei, no voimme olla yhtä hyvin tekemättä mitään. Kiitos, mitään muut mä en sulta halukkaan. Mä vaan yritin auttaa. Sillä on tainnut kaiken ihan väärin. Mä en ikinä
ikinä vois kuvitella, että sä oot joku murhaaja. Mä vähän kelasinkin. Eikä faija sais estää sua tulemasta meidän kauppaa. Musta se on tosi epäoikeudenmukaista. Kaikki johtuu oikeastaan siitä, että Silja suuttui mulle tosi pahasti. Miksi? No kun mä sanoin sille ihan suoraan, että mitä mieltä mä olin siitä se uhkailusoitosta ja sit se meni ihan paniikkiin ja pelkästään jos se jää siitä fakkiin ja en mä tiedä mitä muuta mä olisin päässyt sanoa, mähän varoitin sitä. Silja taisi mennä vähän överiksi toi Hullan vihaaminen. No ei nyt mukaan mikään lempi-ihminen on. Mut tiedätkö mitä? No? Musta tuntuu, että tässä on jotain muutakin. Nyt mä en oikein tajua. Kyllä sä tajuut. Sä pussasit mua. Mun mielestä meidän pitäisi puhua siitä. Mun pitää mennä kotiin. Hei, älä mene vielä, puhutaan. En mä halua puhua. Hei, eikö me voitais selvittää tää juttu? Mä en taju yhtään, mitä täällä tapahtuu. Okei. Tyttö rakastuu poikaan, poika ei rakastu tyttöön. Sen pitoinen se. Tosi lyhyt ja naurettava tarina. Voinko mä nyt mennä? Mua kiinnostaisi tietää, miksi se tyttö ylipäänsä rakastui siihen poikaan. Se on idiootti. Mia, sä et oo mikään idiootti ainakaan mun mielestä. Mä vaan luulin, että kun me ollaan oltu aika paljon yhdessä ja sit kun me halattiin ja en tiedä, sanoit mulle sen korunkin. Mä vaan tajunnut, että mä olin pelkkä olkapää sulle. Eri suuruusmerkin suunta vaan vaihtuu. Mä näin, kun te menitte jonnekin. Teillä oli joku juttu menossa. Se oli tietysti hirveän pahoillaan ja syötti sulle jotain nyyhkytarinaa. Älä nyt taas rupee. Mia on tosi hyvä esittää avutonta neitopulassa ja silleen. Toivottavasti et mennyt siihen halpaan. Ei muuten kuulu sulle pätkääkään, mitä mä Miankaan puhun. Ei tietenkään. Se ei oo tehnyt mitään. Mian mielestä sä oot mummon tappaja ja sun mielestä Mia ei ole tehnyt mitään väärää. Sori vaan, mutta mun mielestä sun arvostelukykyys ontuu ja tosi pahasti. Mä aion kuunnella koko iltaa, kun sä herjaat Mia. Mä puhunkin puhdasta faktaa. Se puustinen haudataan tänään. Ai oot sä ajatellut mennä? En mä tiedä. Pitäisikään mun mennä. Jos mä olisin sä, niin kyllä mä menisin. Minkä takia? Luvaat sä, että sä et naura? Totta kai. En tiedä, sun ja Tyyne Puustisen kohtalot on musta kietoutunut yhteen. Onko se sit hassu ajatus? Ei. Ei, mutta jos sä oikeesti haluat mennä niin kunnioittaa sillä, niin mene ihmeessä. Haluut sä? Jos mä oon ihan rehellinen, niin mua ei kiinnostaisi yhtään mennä, mut... Mut mitä? En mä tiedä, toisaalta toi sun ajatus kuulostaa ihan mahdolliselta. Ei, musta se olisi ainakin tosi kaunista, jos sä menisit. Ihan oikeesti. Mä voisin tulla vaikka sunkaan, jos ei sua haittaa. Ei, toihan on ihan hyvä idea. Tuut sä kanssa? Totta kai. Meillä on sit ekat treffit monttubailuissa. Tosi romanttista. Hetkinen. Miksi et sä oo koulussa? Mä ajattelin mennä Hannan kanssa sinne hautajaisiin. Ihan, oot sä tosissas? Onks tää nyt joku vitsi vai? Nauraaks täällä joku sun mielestä? No ei, mutta... No sit tää ei oo varmaan vitsi. Musta se on hyvä idea. Saku, tiedäthän se, ettei sun oo mikään pakko sinne mennä. Mä meenkin ihan omasta vapaasta tahdostani. Sä et varmaan taju, miksi mä haluan mennä sinne hautajaisiin. No en kyllä tajua niin. Sillä ei oo Hannankaan mitään tekemistä. Eikö? Mä oon päättänyt tän jutun itse. Kato, kun mä en oo mitenkään ylpeä siitä, että mä kiusasin sitä mummoa. Ja mä ajattelin, että jos mä käyn siellä hautajaisissa, niin ehkä mullekin tulee parempi olo ja pääsis tästä asiasta jo eroon. No kyllä mä ton tajuun. Mut kyse onkin nyt siitä, että poliisikin on varmaan siellä. Ja? Se nyt vaan meet ihan turhaan näyttäytymään siellä. Poliisi voi ajatella vaikka mitä. Ai, et murhaaja tulee uhrinsa haudalle vai just joo? Ei, joka tapauksessa poliisi on siellä. Ja mun mielestä sun ei kannata nyt hankkiutua hankaluuksiin. Hei, mä oon viaton.
Tai olin mä sille ilkeä, mutta jos mä voisin pyytää anteeksi, niin mä pyytäisin, mutta kun en voi. Ja sä ajattelet, että kun sä menet niihin hautajaisiin, niin se tavallaan toimii anteeksi pyyntönä. No, sinne päin. Joka tapauksessa mä menen sinne, vaikka sinne tulisi koko tämän maan poliisivoimat. Saku. Mitä nyt taas? Sä oot hyvä poika. Mä oon ylpeä susta. No, et mä oon tosi kiitollinen sulle, että sä tulit tänne. Totta kai mä tulin. Mulla olisi ollut aika orpo olla täällä ilman sua. Hei, mun pitää myös sanoa, että Niin. mä oon ollut sulle muutenkin tosi kiitollinen. Sä oot ollut tosi mahtava mulle. Haluaisit sä lähteä mukaan leffaan tai jotain, joku kerta? Anteeksi, että mä häiritsen, mutta mä en voinut olla huomaamatta sun koruas. Tätä vai? Sitä just. Mä sain sen Sakut lahjaksi. Nyt on kuule Saku niin, että sun pitäisi lähteä meidän mukaan. Minkä takia? Me haluttais kuulla sua epäiltynä varkaudesta. Sä voisit tulla myös. Hei, päästäkää nyt ainakin toi Mia veke, sen nyt ei ole tehnyt yhtään mitään. Päästään kaikki pois, kunhan ensin saadaan asiat selvitettyä. Ei ole mitään selvitettävää. Mä löysin sen rintakorun rapusta ja annoin sen... Odota hetki. Kyllä sä pääset kertomaan kaikki ihan juurta jaksaa. Te molemmat pääsette. Onks tää nyt ihan välttämätöntä? Saku on antanut Mialle koru, joka on varastettu henkirikoksen uhrilta. Poliisilla on tapana selvittää tämmöiset jutut. Kuuluu ikään kuin toimenkuva. No niin, ruvetaan sitten, ettei tähän mene koko iltaa. Sä voisit, Mia, tulla mun kanssa. Saku, sä meet ton kouran kanssa. Ja sinä voit odottaa tässä. Tänne päin. Saku, et puhu sitten yhtään mitään. Odotat Jukkaa ja asianajajaa. Mia. Sua kuulustellaan nyt epäiltynä varkaudesta ja varastetun tavaran kätkemisestä. Tai ymmärrätkö, mitä se tarkoittaa? Mia Laitela kertoi saaneensa hallussaan olleen korun sulta. Pitääkö paikkansa? Joo. Mistä sä olit sen saanut? Löysin. Eikä se näyttänyt niin arvokkaat, niin mä ajattelin, että mä annan sen Mialle. Sä siis löysit kyseisen korun? Joo, rapusta. Silloin kun sä löysit sen, niin oliko siellä rapussa sattumoisin mitään muuta kuin tää rintakoru? Ei. Onko tää sun teepaita? En mä usko. Saku. Tai siis, joo, on mulla tommonenkin ollut, mutta... No mä heitin sen vähän aikaa sit pois. Heitit sen pois viikko sitten torstaina kello 21 jälkeen Villakadun roskikseen ja siihen teepaitaan sä olit käärinyt tän ja tän. Mistä te päättelette, että se oli just Sakusaliin, joka heitti noita varat roskikseen? Me tullaan tsekkaamaan, sopiiko näistä koruista löytyneet sormenjäljet sun sormenjälkiin. Miten sä luulet, että siinä käy? Älä vastaa, tuon ihan asiaton kysymys. Nämä korut on huomattavan arvokkaita. Ja ne on kaikki varastettu Tyyne Puustiselta. Haluaisit jotenkin muuttaa sun kertomusta? Mä löysin sen rintakorun rapusta. Mä vannon, että se oli rapussa. Mä pysäytän nyt nauhan. Jaha, ollaanko me nyt sitten valmiita lähteä kotiin? Valitettavasti ette. Mä en voi sanoa, että tässä olisi hirveästi edistytty. Mä menen välillä kuulustelemaan Mia Laitelaa. Ja te voisitte sillä aikaa miettiä, että kannattaisiko ehkä vaihtaa strategiaa. Saku, nyt kerrot välittömästi, miten Tyyne Puustisen korut on joutunut sulle. Mä löysin ne rapusta. Sä valehtelet. Kiva, kun oot täällä apuna ja tukena. Jukka, kuuntele. Jos ne sormenjäljet täsmää, niin poliisilla on näyttö korkeintaan varastetun tavaran kätkemisestä. 5 näytöstä. Sakun pitää kertoa totuus. Joo, mä oon samaa mieltä. Mutta jos Saku ei halua kertoa totuutta, niin meidän pitää auttaa Sakua. Sakun totuus on meidän totuus. Saku, me tiedetään kaikki, että sä valehtelet. Jos sä et halua muuttaa linjaa, niin se on ehkä parempi, että sä pysyt vastaisuudessa hiljaa. Et vastaa enää mihinkään. Mun mielestä ei tunnu oikealta. Joo, mutta mä ehdotan, että Saku pysyy hiljaa täällä ja sitten jatkossa katsotaan, miten asiat oikeasti meni ja valitaan strategia sitten sen mukaisesti. Sitten se muuttaa jotenkin sun kertomusta. Kuulitko, mitä mä sanoin? Mitä mun pitäisi ajatella tästä?
Mun päämieheni ei halua sanoa asiasta yhtään enempää. Saku, onko todella noin? Sitten meidän pitää jatkaa kuulusteluja myöhemmin. Hyvä. Saku, lähdetään kotiin. Mä olen pahoillani, mutta mun täytyy pidättää Saku. Pikku varkauden takia. Mä haluaisin nyt kyllä tietää syyn. Me voidaan pitää poika sisällä 48 tuntia ilman syytettä. Joo, mutta ette ilman syytä. Aivan. Tässä tuskin on vaaraa, että syytetty pakoilisi tai haittaisi tutkintaa. Nuori kaveri, ei merkittävää rikoshistoriaa. Tää on nyt kyllä vähän kepeä pidätys. Ei hemmetti. Oikeusvaltio ei voi toimia tällä tavalla. Mä olen pahoillani. Mä soitan jonkun hakea pojan säilöön. Saku, älä ole huolissasi. Kyllä kaikki järjestyy. Joo, ei mulla mitään hätää. Lähettäkää mulle kakko, jossa viila tai jotain. Saku pääsee nyt vapaalle odottamaan oikeudenkäyntiä. No hyvä. Oltiinkin jo vähän huolissaan pojasta. Ihan turhaa. Tuollaisten kyttien kanssa on ihan rentoa. Ei ihme, että jengi tekee rikoksia. Valitettavasti harvat asiakkaat on liikkeellä noista lähtökohdista. Tai onneksi. Näkemiin. Näkemiin. Hei täti, monet sä pääsit duunista? Lähdetään ottaa keittoa johonkin. Please. Saku. Kiitos. Ei. Näkemiin. Pakko nyt vähän keventää. Ne otti musta niin hirveä kuva, että mä en tiedä, onko se mun naamasta vai... Saku, lopeta. Mitä sä nyt hikoat? Eikö sulla ole mitään käytöstapoja? Tää on vakava asia. Putkaski oli parempi. Kuka ei sentään huutanut mitään. Saku. Paremmin voi pitää omaa poikaansa murhaajana. Sitä se kuule just tarkoitti. Ja sä oot ymmärtänyt jotain väärin. Tai... Ei kun mä oon just tajunnut juttuja. Fajan mielestä Aleksi tekee aina kaiken oikein ja mä teen kaiken väärin. Ei se niin mee. Faija vihaa mua. Mä en oo semmonen kuin se haluaisi. Kun asiat saattaa joskus tuntua aika mustilta. Ja musta tuntuu, että susta tuntuu tällä hetkellä aika supermustalta. Tää on vaan sellainen mukavan kiduttava painajainen, josta mä en pysty heräämään vaikka kuin yritän. Anna mä herätään sut. Saku, ihanaa. Anna sanoi, että sä oot täällä. Ihanaa, mulla on ollut hirveä ikävä. Kiva, kun edes joku meidän perheessä ikävöi. Mitä sä sekoot? Totta kai me kaikki rakastetaan sua ihan sairaasti ja ollaan sun puolella tässä höhlää. Saat vielä näet, me kaikki nauretaan tälle jutulle monet kerrat. Et sen toisen jalan maas ja nojat bersiä tohon valliin. Kato, täällähän vaarallinen nuorisorikollinen vapaalla jalalla. Mitä ei? Hei, kato nyt sitä sun sormea. Hei, mitä ne teki siellä kyttiksellä? Anto sähköiskui kiveksi. Ei kun oikeesti. Joo. Mut hei, ei siinä mitään. Se oli sen verran helmise. Pääkyttä. 60-säksi. Ei kun ihan oikeesti, mitä ne teki? Ei kun oikeesti. Mä en oikeesti jaksa jauhaa tästä enää yhtään. Mä oon kurkkuuni myöten täynnä tätä. Mä olin siellä. Syyttää mua varkaudesta. Tulee ehkä Rosis. En tiedä miten käy. Rosis? Hei, puhutaan jostain muusta. Tehdään jotain muuta. Joo, sopii. Mitä tehtäis? Siellä menee yksi ihan jees espanjalainen leffa. Se on kuin lällystaari. Oikeastaan se sopisi tilanteeseen. Vaarallinen rikollinen ihastuu kunnolliseen perhetyttöön. Ei, kun se on jostain yökerrotanssit. Ei kun mun mielestä se on ihan hyvä idea. Haetaan vaan Mia ja mennään. No, mä käyn hakemaan Rotsin, niin nähdään teidän kaupalla 15 minuutin päästä. Jees. Jos nähtäis kuitenkin jossain muualla. Joo, mut on taas siirretty sit Ismun mustalle listalle. Se voisi olla parempi, että nähtäis jossain muualla. Otat sä omena? Joo. Mä vedän vaan nää jalkaan, niin lähdetään. Mä vaan sitä, että meidän pitää varmaan siirtää sitä leffaan lähtöä. Aha, miksi? No, Mialla olikin joku tärkeä koulujuttu huomiseksi. Jaa. Ja mun pitäisi oikeastaan päivystää kaupassa. Moi. Moi. Mikäs siinä sitten? Joku toinen kerta, eiks niin? Joo. Hei, mun pitää nyt mennä. Sori. Jees. Frendit hylkää, hyvä meno. No, siltäks susta tuntuu? Niin se nyt vaan on. No, mitä tapahtuu? Meidän piti lähteä leffaan, mutta ei siitä mitään tullut. Jotain
Ihme tekosyyt se veti hatusta. Jos ei ne ollutkaan tekosyitä. Kyllä mä tiedän, milloin Kalle kusettaa. Ismo on taas kieltänyt niitä tapaamasta mua ja Kalle ei uskalla uhmata faijansa. Ai jaa, onks Ismot sellainen? Mun mielestä se vaikuttaa niin mukavalta mieheltä. Semmonen se vähän on. Mut ei tää oo Kallen syy. Se olisi vaan voinut kertoa mulle, miten asiat on. Älä välitä. Kuori se omena. No. Mä toin tän sun CDs, kun se on ollut mulla jo aika pitkään. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun friendit feidaa? Mä voin sanoa, ettei se tunnu kauhean hyvältä. No, tää nyt on vähän monimutkainen tilanne. Luulet sä, että mä en taju, mistä on kyse? Teidän faija ei halua, että me pyöritään yhdessä. Se on sanonut sulle ja Mialle, että te ette saa hengaa mun kanssa. Se nyt on vähän sellainen ärhentelijä. Ai sun faijas vai? Sehän on Einstein verrattuna teihin kahteen. Te ootte vaikka kuinka vanhoja tottelette tommoista määräystä. Mitä se voi teille tehdä? Jos nyt annettaisiin tilanteen vaan vähän aikaa rauhoittua. Sano Mialle, että... No älä sano mitään. Pidä toi, en mä sitä enää kuuntele. Ei mulla asiaa. Ei mulla rahaa. Ei kun näit sä noin Mian mustelmat. Joo. Kuka ei voi kaatua naamalle. Siinä nousee kädet eteen. Mitä? Se on refleksi. Kuka ei voi kaatua kasvoille. Ei edes seinää. Kokeile vaikka. Mitä sä nyt taas selität? Misköhän Mia halusi niin hätäisesti peittää ne? No et sä ite haluis. Herätys, Tauno. Joku on lyönyt sitä. Onko sulla taas joku neiti etsivä syndrooma? Hei, lopeta nyt. Ei Mia kukaan haluis lyödä. Ai sen faija. Miksiköhän mullakin tuli ekana Ismo mieleen?